Urkke on tuolla. Näette tuolla. Tuolla se on. Ihmettelemässä. Kohta näkyy traktori. Onnikin löysi tiensä tänne, huomaatteko? Siellä se menee. Mikäs merkki tuo on? Tiedätkö? Se on tuo kylvähän, sähköpylvähän. Niin tuo traktorin merkki. Valmetti. Valmetti, Joo. sekin. Joo, Oi, on. ei näy mallinumeroa. Veikka tietää mitä se on. Joka saa kivan kun ne hupsista. Nehän kaatuu hienosti. Joo. Ne tulee tälle puolelle. Mm.